Nyman hyvin selvittää tilanteen, jakaa Laitiselle ja sitten tyhjä maali ja Miska Kukkonen puttaa sisään 3-1 Lukolle. Olipa Lukolta hienosti pelattu tilanne juuri kun Nyman vapautuu jäähyaitiosta. Pitkä avaus Saarijärveltä päätyyn ja Nyman saa pidettyä siellä hyökkäysalueella sen aikaa kiekkoamme, että muut pelaajat ehtivät sisään. Ja sen jälkeen Laitinen laukoo ja Miska Kukkonen paluu kiekosta sisään.